Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Tänään puhutaan Spedestä, eli leffateatterissa pyörivästä elokuvasta, joka kertoo Pertti Spede Pasasesta. Elokuvan on ohjannut Aleksi Delikouras ja pääosa, siis nimiosa näyttelee Riku Nieminen. Tämä video on kaksiosainen sillä tavalla, että tähän alkuun tulee spoilerivapaa osio, missä ei ole juonipaljastuksia. Mä pyrin pysyttelemään ihan pintapuolisesti vaan niin kuin käsittelee tämän elokuvan sisältöä, ja mä kerron sitten selkeästi, missä videon toinen puolisko, eli tämä spoileriosio, sitten alkaa. Se on enemmänkin tarkoitettu niille ihmisille, jotka ovat jo nähneet tämän elokuvan. Mutta lähdetään siitä, että siinä vaiheessa, kun tuli ilmoitus, että tämmöinen Spede-elokuva on tulossa, kiinnostuin etenkin, koska tässä vielä kerrottiin, että nyt niin kuin käsitellään enemmän Speden sitä synkkää puolta tai sillä tavalla, että ehkä niitä asioita, mitä niin kuin, mistä ei ole puhuttu varsinkaan Speden elinaikana, ja kun mä en ole kuitenkaan tutkinut ihan hirveästi näitä asioita, en ole lukenut Spedestä kertovaa kirjaa ja uutisointiakin näistä ahdistelutapauksista, niin on vähän enemmänkin silleen niin kuin otsikko ingressitasolla niin kuin selailut, enkä ole niin kuin ihan niin paljon kuitenkaan tähän uppoutunut, niin tämä kiinnosti. Mutta sitten kun alettiin esittelemään, että ketä tässä leffassa näyttelee ja näin, niin jotenkin mun odotukset laski, koska tässä nyt nähdään Riku Nieminen, Aku Sipola, Mikko Töyssy, Minka Kuustonen, oli muitakin putousnäyttelijöitä, ja nimenomaan siis se, että kun mun vastareaktio itse asiassa tässä vaiheessa oli nimenomaan se, että eikö tästä maasta löydy ketään muita näyttelijöitä kuin nimenomaan nämä samat naamat, joita nähdään vähän niin kuin joka tuutissa. Ja nimenomaan se, että ei, siis hei, mä sanon sen, että nämä putousnäyttelijät, niin vaikka se nyt ehkä on hieman kuulostaa kirosanalta, niin siellä on kuitenkin tyyppejä, jotka on ihan oikeasti varten otettavia näyttelijöitä, hyviä näyttelijöitä. Mutta jos ymmärrätte, mitä tarkoitan, että kun kasataan tavallaan niin kuin tällä tavalla porukka, niin se kuulostaa vähän ehkä jopa halvalta markkinointikikalta, vähän niin kuin esimerkiksi luokkakokous, että otetaan suosituin komedianäyttelijä, suosituin koomikko ja suosituin tämmöinen hauska radiojuontaja ja laitetaan ne yhteen, niin se on vähän sellaista niin kuin yleisön kosiskelua ilman, että tavallaan että sieltä niin kuin ehkä tämmöiset taiteelliset ambitiot, niin niistä on tingitty. Ja sitten kun mä näin vielä leffan trailerin, kuulin sen, kuinka esimerkiksi Riku Nieminen tulkitsee Spedeä, niin siinä vaiheessa vähän niskavillat nousi pystyyn, koska mä katsoin Riku Niemistä maskeerattuna Spedeksi, enkä Spedeä. Ja koska Spede Pasanen nyt oli kuitenkin sen verran värikäs, tunnistettava, hyvin omanlaisensa hahmo, niin tämmöisessä elämänkerta-elokuvassa mä toivoisin, että ennemmin oltaisiin ehkä menty överit kuin vajarit, siis sillä tavalla, että mä ymmärrän, että tässä ei ole välttämättä haluttu lähteä siihen, että imitoidaan Spedeä, vaan hahmo on lähdetty rakentaa jollain muulla tavalla, mutta mä olisin siltikin toivonut, että olisi menty ehkä hieman enemmän sinne niin kuin imitaation puolelle. Mutta kun leffan näin, niin täytyy sanoa, että olin positiivisesti yllättynyt jokaisesta näyttelijästä. Siis sillä tavalla, että siellä oli niin kuin maaliin ei menty mun mielestä silleen niin kuin mä toivoisin, mutta se, että siellä on kuitenkin niitä tunnistettavia maneereja ja elementtejä niin kuin esikuvistaan. Ei siinä mitään. Mä menen tähän syvemmin sitten tuolla spoilereissa. Mutta sitten, mistä tämä leffa itsessään kertoo, niin hyvä puoli on se, että tässä on otettu tietty ajanjakso, eikä todellakaan ole niin kuin pyritty käsittelemään niin kuin tyylin, miksi Spedestä tuli sellainen kuin hän on, ja sitten niin kuin päädytty sinne Spedenspelien kautta golfkentälle ja sydänkohtauksia. Siis tosi hyvä ratkaisu on otettu loppujen lopuksi hyvin pieni hetki tuolta niin kuin 60-70-lukujen taitteesta, mitä sitten tässä elokuvassa käsitellään. Mutta mun täytyy sanoa, että vaikka ohjaaja Delikouras osaakin tehdä silleen niin kuin ihan
siis tässä näkyy niin kuin ohjaajan varmuus ja se, että hän on tehnyt aikaisemmin. Itse asiassa se on niin kuin yllätys tuli mulle, että tämä oli hänen toinen pitkä elokuvansa vasta. Ja tiedän kyllä, että on esimerkiksi nähnyt Delicorexen tänne Dragon Slayer 666 sen sarjan. Pari ensimmäistä tuotantokautta tykkäsin tosi paljon. Ja sen takia mä ehkä odotinkin vähän, että okei, täältä voi tulla jotain uutta. Mutta siis täytyy sanoa se, että vaikka tässä on niinku kohtauksissa näkyy semmoinen varmuus ja kokemus ohjaajana, niin tämä kokonaisuus itse asiassa oli vähän epätyydyttävä, siis sillä tavalla, että johtuu toki myös käsikirjoituksesta, mutta sillä tavalla, että kun tässä on konflikti, joka pitää sitten jollain tavalla ratkaista elokuvan lopussa, niin se ei ollut ehkä riittävän suuri sillä tavalla, että tämä jättää toivomisen varaa ja vähän sillä tavalla, että kun tämä leffa loppui, niin mä olin silleen, että ai, okei, nytkö tämä loppui? Että mä olin jo silleen, että okei, nyt tämä alkaa, että nyt päästään niin kuin itse asiaan, mutta vähän semmoinen, niin kuin, että kuti jää piippuun ikään kuin. Eli tässä olisi saanut ehkä olla enemmän niin kuin vuoristorataa. Et siinä mielessä, niin kuin, en tiedä, ehkä se kulma, millä tätä tutkitaan, niin olisi ehkä saanut olla jopa raadollisempi mielestäni. Mutta siis muuten tälleen niin kuin muodollisesti, niin tämä on ihan pätevä elokuva. Tykkäsin etenkin siitä, että tämä on kuvattu filmille. Tämä on 35-milliselle filmille kuvattu, mikä on omiaan luomaan sellaista niin kuin oikeanlaista fiilistä, kun ottaa huomioon, että minkälaista ajasta puhutaan. Ja mun mielestä ajankuva oli hyvin rakennettu ja oli mielenkiintoista katsoa, kuinka siellä on niin kuin tiettyjä Helsingin lokaatioita, niin peitetty se aika loppujen lopuksi yksinkertaisesti, mutta kekseliästi se, että tämä on kuvattu oikeasti kuitenkin 2020-luvulla, eli oikeisiin kohtiin on laitettu esimerkiksi vanhoja autoja blokkaamaan näkymää johonkin moderniin. Tämä oli mun mielestä hyvin, hyvin toteutettu. Ja nimenomaan se filmikuva luo sitä fiilistä. Ja sitten tässä on myös 8-millisellä filmillä sitten vähän niin kuin ajoittain, voisiko sanoa, että ryhditetään ehkä tätä elokuvaa, en tiedä, mutta tykkäsin niin kuin siitä, että vähän semmoisiin ehkä jopa synkkiin hetkiin mentiin sitten semmoisella 8-millisellä. Ja ehkä tätä mä olisin toivonut vähän enemmän. En välttämättä sitä 8-millisen käyttöä, mutta nimenomaan näiden synkkien hetkien pohtimista ja sitä, että olisi menty pikkusen syvemmälle. Ymmärrän kyllä, että kun tehdään spede-elokuvaa, mikä kosiskelee sitten laajempaa yleisöä, niin valitettavasti Suomessa ei ehkä voida mennä niin syviin vesiin kuin mistä mä tykkäisin henkilökohtaisesti, koska se ei ehkä palvele sitten suurta yleisöä. Kuitenkin tämmöisenä muotokuvana tämä on ihan onnistunut sillä tavalla, että minkälaisen kuvan tämä elokuva maalaa spedestä sellaisena hieman itsekeskeisenä egoistina, jolle niin kuin raha ja hyväksyntä muilta oli vähän niin kuin kaikki kaikessa. Ja kuitenkin semmoinen taistelu vallitsevia oloja ja tuulimyllyjä vastaan, niin tämä itse asiassa on, niin kuin esittää Speden kyllä just sellaisena hahmona, kuin millaisena mä oon häntä niin kuin aina pitänytkin. Mutta kaiken kaikkiaan siis tästä leffasta jäi semmoinen fiilis, että ehkä potentiaalia olisi ollut enemmän, ja nimenomaan siis sen suhteen, että tästä niinku puuttu tavallaan se kaaren selkeys, että tämä oli kuvaus tietystä ajanjaksosta ja that's it, mutta niinku ehkä itse olisin toivonut sinne hieman enemmän ylä- ja alamäkiä ja selkeämpää sitten niinku tämmöistä hahmon sisäistä jonkunnäköistä ratkaisua tai oivallusta tai näin. Ja sitten toinen on se, että mä olisin toivonut, että näyttelijöiden kanssa, etenkin mitä tulee Spedeen, Veskuun ja Simo Salmiseen, niin näiden hahmojen kanssa niin sen tulkinta olisi voinut olla ehkä hieman enemmän karrikoitu sillä tavalla, että olisi ollut semmoinen fiilis, että he, tuossa on Spede, eikä se, että tässä on Riku Nieminen. Vaikka ajoittain kyllä mun mielestä Nieminenkin onnistuu kyllä tässä, ei siinä mitään.
Joo. Käykää katsomassa leffa, jos se kiinnostaa. Nyt mennään niihin spoilereihin. Teitä on varoitettu. Joo. Mennään vaikka ihan ensimmäisenä näyttelijöihin. Riku Nieminen. Kuten mä tuossa mainitsin, niin hän tosiaan vähän on liikaa Riku Nieminen. Mä olisin toivonut, että se olisi vähän enemmän veetty silleen niin kuin karrikoiden sitä tulkintaa. Ja nimenomaan se, että kun tässä Spede-hahmo, kun hän pelleilee tai vähän tälle ehkä niin kuin sarkastisesti ilmaisee jotain, niin silloin kuuluu eniten niitä Spede-manereja ja semmoisia niin kuin se puhetapa. Joo, se on ehkä vähän semmoinen niin kuin rooli, joka me ollaan totuttu niin kuin näkemään elokuvien kautta tai viihdeohjelmien kautta, että tämmöinen Spede on. Mikä varmasti onkin ehkä se, että Spede vetää niissä niin kuin enemmän rooleja, mutta täytyy muistaa, että me ollaan nähty Spede, Vesku ja Simo siis vuosikymmenten ajan niin kuin eri ohjelmissa ja leffoissa ja vetämässä erilaisia rooleja, niin tämä ehkä on se, mikä niin kuin, millä mun mielestä ehkä olisi voinut niin kuin rakentaa tätä hahmoa enemmän. Sama juttu itse asiassa Sipolan näyttelemässä Veskussa, mikä mun mielestä oli kyllä hyvin vedetty rooli. Se oli ehkä niin kuin eniten tämän elokuvan semmoinen niin kuin tietyllä tavalla niin kuin spot on suoritus, mutta mä olisin silti toivonut ehkä enemmän kuulevani Veskua siellä. Siellä oli ajoittain tosi semmoisia, että ei jumalauta, että nyt muuten, nyt oli hyvin vedetty, mutta ehkä vielä niin kuin vähän jotenkin pidemmälle. Ja sitten siis Simo Salminen, eli Mikko Töyssyn roolisuoritus, niin vaikka Töyssy sinällään vetää tämän roolin hyvin, ja siellä on semmoisia juttuja, niin kuin näkee, että ei jumalauta, että se miten hän käyttää vaikka silmiään, niin että tämä nyt on oikeasti niin kuin opiskeltu, että mikä on hänen hahmonsa ja näin, ja hän osaa vetää sen, mutta mun mielestä Töyssy on väärä valinta tähän rooliin. Eli toisin sanottuna näyttelijästä ei niinku, nyt mä en, tässä ei niinku näyttelijälle anneta sapiskaa, vaan tässä itse asiassa annetaan roolittajalle sapiskaa. Ja nimenomaan itse asiassa varmaan tämä hahmo on nimenomaan se, missä mä mietin eniten, että oliko tähän pakko valita Simo Salmisen rooliin semmoista nimekästä näyttelijää, joka jo tunnetaan. Vai olisiko voinut sittenkin mennä vähän niin kuin kattelee, että löytyisikö joku nimettömämpi hahmo, joka olisi enemmän Simo Salminen jo niin kuin lähtökohtaisesti. Koska esimerkiksi mä näen Aku Sipolassa jo niin kuin paljon enemmän Veskua niin kuin lähtökohtaisesti. No joo, mielipidekysymyksiä. Mutta sitten esimerkiksi tämä Joonas Nordmanin Ere Kokkonen, niin mulle meni se läpi kuin väärän rahaa. Mä näin niin kuin hänet Ere Kokkosena, mutta tässä ehkä on se, että mulle Ere Kokkonen on, niin kuin mä oon nähnyt kuvia, mä oon ehkä nähnyt jonkun haastattelun ehkä. Mutta kun hän on mulle niin semmoinen etäinen hahmo siellä kameran takana, verrattuna tähän kolmikkoon, minkä mä mainitsin, niin tässä taas on just nimenomaan, että tää toimii mulle niin kuin paremmin. Nyt ehkä ymmärrätte sen syy. Ja sama juttu Linnea Leino, Minka Kuustonen, ei mitään pahaa sanottavaa mun mielestä. Hienoja näyttelijättäriä, jotka vetävät äärimmäisen hienot roolit kyllä niin kuin tässä leffassa. Ja sitten leffan rakenteeseen ja käsikirjoitukseen. Kuten mä mainitsin tuossa aikaisemmin, niin se, että tämä leffa kertoo vaan tosiaan pienen, ihan muutamien vuosien ajanjakson Speden pitkällä uralla, niin tämä on helkkarin hyvä ratkaisu. Siis sillä tavalla, että ei edes pyritä kertomaan sitä koko tarinaa, vaan napataan tietty ajanjakso, joku teema tai joku merkittävä käännekohta uralla tai vastaavaa ja keskitytään sitten siihen. Ja itse asiassa tämmöisiä niin kuin elämänkertaleffoja mun mielestä mä haluaisin nähdä enemmän kuin se, että kerrotaan niin kuin kehdosta hautaan tyyppinen tarina, mutta siis tässä niin kuin, mistä tämä leffa loppujen lopuksi kertoo? Se kertoo siitä, että Spede on tai oli hyvin, itse asiassa vähän niin kuin egoistinen, ehkä jopa pikkusieluinen, äkkipikainen tyyppi, joka oli tosi tarkka rahasta, mutta samaan aikaan taas sitten niin kuin tietyllä tavalla höveli. Tai sillä tavalla, että se säästi
aina kun mahdollista, mutta sitten kun se näki sen hetken, että nyt kannattaa, tähän kannattaa laittaa rahaa, niin sitten niin kuin rahasta ei säästelty. Ja tämä on just se kuva itse asiassa, minkälainen mulla on ollut Spedestä, ja tämä elokuva vaan vahvisti sitä, ja siinä mielessä tämä onnistuu tosi hyvin tässä henkilökuvan rakentamisessa. Mutta jos mietitään näitä, että tässä rakennetaan tämmöinen kuva Spedestä, ja sitten just nimenomaan, että tässä tulee se välirikko Ere Kokkosen kanssa, joka tässä leffassa muuten tapahtuu hirtämättömät elokuvien kuvauksessa, kun ne kuvaa sitä loppukohtausta, ja voin olla väärässä, mutta hetkinen, Ere Kokkonen ei tainnut olla tämän elokuvan kanssa missään tekemisissä. Korjatkaa, jos on väärässä, mutta mulla on semmoinen käsitys, että tämä oli nimenomaan Speden ja Veskun ohjaustyö, ja olen jostain lukenut, että Vesku on sanonut, että itse asiassa hän oikeastaan niin kuin vastasi tästä niin kuin ohjaamisesta. No, anyways, mutta se, että kun tässä selkeästi ongelmana oli se, että Spede oli muita ihmisiä kohtaan tyly, ja just niin kuin itse asiassa tuossa kohtauksessa, minkä mainitsin, niin siinä Ere sanookin, että hei, että Spede Pasanen on vitun kova manipuloija, joka vaan käyttää muita ihmisiä niin kuin omaksi hyödykseen. Niin semmoisen kuvanhan tämä leffa oikeastaan maalaakin Spedestä. Mutta tämän jälkeen ei käydä ihan hirveän syvissä vesissä, että oltaisiin niin kuin päästy tavallaan niin kuin saatu se jonkunnäköinen redemption tai näin, että päästään niin kuin sinne loppuun, missä taas kun mennään sitten siihen Uunon tekemiseen, niin silleen, että okei, Spede saikin tämän porukan kasaan. Ja tästä alkaa niin kuin tavallaan niin kuin sitten se Spede-tuotannon niin kuin kulta-aika. Tai sillä tavalla, että nyt Uuno, tästähän tuli niin kuin osa Suomen elokuvahistoriaa ja nimenomaan se, miten hän menestyi ja teki rahaa. Niin, että tavallaan siihen päästään vähän liian helposti. Ja itse asiassa mun täytyy sanoa se, tämä ei ole käsittääkseni hirveän pitkä elokuva, tämä ainakin rullasi tosi kivasti, ja mä niin kuin, mulla ei ole siitä niin kuin mitään pahaa sanottavaa, vaan se, että kun päästään siihen Uunoon, alkaa Uuno-musiikkia, tulee kamera-ajo Aku Sipolan kasvoihin, ja se niin kuin katsoo ruutuun ja näin, ja mä itse olisin, että no niin, nyt päästään niin kuin asiaan. Niin sit se leffa loppukin oikeastaan niinku sen jälkeen. Niin mulle jäi vähän semmonen, että mitä vittuu, että niinku tää ei tuntunut oikein kliimaksilta mielestäni tämä leffan loppu. Kuti jäi piippuun nyt. Se mua harmittaa. Et tässä ehkä olisi saanut olla niinku enemmän näyttää, että mitä se meinas Spedelle, kun oli välirikko ihmisistä. Ehkä tässä olisi pitänyt niin kuin omaa värikynää käyttää sen verran, että olisi niin kuin laittanut sen tavallaan semmoiseen syvemmälle semmoiseen tilanteeseen, missä tavallaan vähän niin kuin kaikki ovat kääntäneet hänelle selkänsä. Tässähän ikään kuin oli vähän semmoista ilmassa, mutta ehkä sitä ei kuvattu niin voimakkaasti, että se olisi tuntunut niin kuin siellä katsomon penkissä asti. Että siinä mielessä tämä loppu ei ollut niin kuin palkitseva. Ja mua vähän harmittaa se, koska mun mielestä muuten tämä muodollisesti oli kuitenkin sillä tavalla ihan pätevä leffa. Ei siinä mitään. Nyt vaan niinku, ehkä nimenomaan tämän käsikirjoituksen ja miten tämä niinku kaaren, tai tietyllä tavalla vähän niinku kaaren puuttuminen ikään. Tai se on löydettävissä sieltä, mutta se ei välittynyt mulle. Niin tämän takia nyt tämä jää tosi silleen niinku sinne puolivälin tienoille, jos ajatellaan suomalaisia elämänkerta-elokuvia, niin ei vituttanut kattoa, mutta ei mulla nyt ole niinku mitään hinkua kyllä katsoa tätä uudestaankaan. Ikävä kyllä, koska kuitenkin, siis tässä leffassa niinku parasta antia mun mielestä oli, kun oli niinku rekonstruoitu niitä vanhoja tuttuja hetkiä vanhoista elokuvista, siis sillä tavalla, että no niin, nyt ne kuvaa tätä kohtausta ja näin, niin ne oli niinku tämmöiselle leffanörtille, niin se kaikista mukavin ja hienoin hetki sille, jes, niin kuin, että nämä on tuttuja kohtauksia ja tämä on hauskaa. Mutta no, joo. Veikkaan, että semmoinen perussuomalainen, keskiverto suomalainen katsoja saa tästä leffasta paljon enemmän irti ja veikkaan, että nauttii tästä enemmän kuin minä. Mutta joo, sitä mieltä mä oon tästä leffasta. Kertokaa te tuohon alapuolelle, että mitä te tykkäsitte, jatketaan keskustelua siinä. Jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, niin
Suitsait nyt klikkaa sitä nappia, niin et missaa sitten tulevia videoita. Kiitos kaikille katsojille, palataan taas, moi moi. Nimittäin.